Tervetuloa tänne Tuomarila VPKlle. Tässä on nyt sen nykyinen tila. Tää paloi tässä näin muutamia päiviä sitten. Ja eikä tässä. Olin vaan tässä pyöräilymatkalla ja ajattelin, että tuun ottaa vielä vähän kuvaa tästä rauniosta. Siinä on vielä etappia ja villiurheilu. Liikkeen ovi, ihan ok. Joo, se oli muuten tasan viikko sitten, kun tää paloi, muistaakseni. Viikko sitten, olisiko ollut torstai ja nyt on perjantai. Ai. Voi. Niin tosiaan ei ollut tarkoitus tehdä tällaista videota, mutta nyt kun mä oon täällä, niin tehdään nyt pieni video. Täällä haisee vielä ihan tämmönen palainu. Uskaltais tänne mennä. Oh. Siellä on vielä penkkirivistöjen raudat. Näkyy. Mä menen tonne vielä toiselle puolelle. Pakkohan mun on päästä tonne noin kerran vielä sisälle. Kattoo leffoja. Pääsenkö mä tonne mitenkään? Apua. Täällä ollaan. Kattokaas. Tässä näin. Apua. Jos nää on noita penkkirivistöjä ja pakosti on nää kaikki raudat. Ja tässä on todennäköisesti ollut seinä. Niin tässä kohti. Mä oon istunut ja katsellut, kuulkaa, leffoja. Vaikka miten monia erilaisia. No, nyt ne on vaan muistona täällä. Ja muutamia valokuvia. No niin, sellainen oli sitten Kino Tuomarilan loppu. Olkaa hyvät. Seuraavia videoita seuraavalla kerralla. En tiedä mitä ne on, mutta niitä tulee. Moi moi!